Mä oon miettinyt usein, mitä musta on jäljellä, kun mä pääsen täältä pois. Jotakin jumituu johonkin vitun limpoon, niin kuin se alipainessa kahdeksikkoa tekevä paskakasa Kiasmassa. Ennen tätä päivää mä ajattelin, että kunhan mulla olisi tarpeeksi aikaa hoitaa asiat kuntoon, mä jättäisin tämän kaiken taakse. Häipyisin ja kaikki olisi hyvin. Tääkin päivä alkoi helvetin hyvin. Piti käydä muistuttamassa yhtä sankaria maksamattomista veloista. Ja juoksuhommikshan sekin meni. Seis! Poliisi! Pysähdy! Tuo olen minä, Ale. 27-vuotias oman elämäni supersankari. Todellisuudessa en ole poliisi. Päinvastoin. Joku voisi sanoa jopa ammattirikolliseksi. Ja tämä sankari tässä on Sepi, josta on kiinni mun seuraavan kuun vuokra. Ei siis mitään henkilökohtaista, vaan puhdasta bisnestä. Jumalauta! Seis! Pysähdy! Ole missä vitussa sä oot! Lare, tai Lauri, ihan miten vaan. Mun työpari ja paras kaveri. Tutustuttiin Intissä ja ollaan siitä lähtien tehty keikkaa yhdessä. Ei helvetti, mä oon ihan rapakunnassa. Mitä pitkään röökin polttaa? Alkaa reinaamaan taas tosissaan. Onneksi olkoon vitun pysyvää. Sulla on jotain, mikä kuuluu liljaruusi. Mitä vittua? Ette te mitään kyttiä oo? Tätäkin on pitkä juttu tuokin tässä. Ai saatana! Voi nyt vittu. Tässä kaupungissa vallitsee pelon tasapaino. Kaksi suuren luokan rikollista vääntää kättä kaupungin herruudesta. Toinen niistä on Liljeruus, jolle me ollaan hommissa. Tämä Sepinkin tapaus johtaa juurensa siihen, ettei tässä kaupungissa kannata olla kenellekään velkaa. Ja meidän homma oli pitää huoli, että se viesti menee Sepillekin perille. Sulla on jotain, mikä kuuluu Liljeruusille. Sulla olisi parempi toimittaa se takaisin, ettei sua tarvitse viedä ysitien varteen. Niin, kun meitä vituttaa aina, kun me joudutaan viemään joku ysitien varteen. Ymmärrätkö sä? Hyvä. Sulla on nyt 2 päivää aikaa hoitaa tää asia. Ja me vedetään vaan huoli siitä, että sä ymmärrät tää asian vakavuuden. Liljeruus haluaa omaisuutensa takaisin heti! Eikä vittu ensi tiistaina. Ota pieni hetki. Homma hoidossa. Meni vaan vähän pitkäs, kun tuo Sepi yritti päästä karkuun. Tuli pieni muutos. Määttä. Tää on oikeastaan näätä, sillä nimellähän sen kaikki tuntee. Liljeruusin vahtikoira ja puhelin vastaaja. Kaikki Liljeruusin vähemmän tärkeät bisnekset kulkee näädän kautta. Eli myös meidän asiat. Saatana! Tämä taas on itse herra suurherra, kaupungin kuningas. Jos näätä on mulkku mieheksi, niin Liljeruus on täyskyrpä. Vaikutusvaltainen ja helvetin ennalta arvaamaton.
Todella vaarallinen yhdistelmä. Päästäkää ilmat pihalle siitä homosta. Nyt annetaan muille viestiä, ettei Lilleruusilta kannata varastaa. Selvä homma. Hinta just pompsahti. Tästähän taitakin tulla ihan rahakas kesä. Mitä sä teet? Oota! Älä mua! Mä tiedän, mistä te saatte vitusti rahaa! Mitä vittua sä oikein puhut? Mä tiedän, mistä te voitte saada ihan vitusti rahaa. Siis ihan vitusti. Kerro. Seppi kertoi kuulensa venäläiseltä tyttöystävältään tämän veljen bisneksistä. Kyse oli jostain venäläistä ja brittien välisestä nappikaupasta, mihin liittyvä rahakuljetus tapahtui meidän kaupungissa. Tässä vaiheessa mä järkeilin, että jos me keikataan tää ilmeisen iso rahalasti ja hävitetään todisteet, niin meikäläisen rahahuolet ja hommat Lilliruusille olisi historiaa. Seuraava etappi oli paja. Syrjäinen harrastelijamotoristien kerhotila, missä yksi vanha tuttu aseseppä tekee harrastusmielessä pientä puunausta. Takamäki tuntee aseet. Se nauttii niiden putsaamisesta, vaihtaa niiden piippuja ja tarvittaessa hävittää todistusaineistoa tai hankkii uusia. Paja on siitä jännä paikka, että sieltä löytyy työkalut keikkaa kuin keikkaa. Hyvä veli kaupalla ja pientä korvasta vastaan mekin näitä palveluksia käytetään. Ja ainakaan meikäläinen ei halua jättää mitään arvailujen varaa, kun vastapeluri on itänaapurista. Toinen huoneläihe oli Liljeruus. Mutta henkeä vastaan Sepi lupas kadota kaupungista, eikä Liljeruus ikinä saisi tietää meidän pienestä sivubisneksestä. Mikäs vittu tuo on? Se on viuhkamiina. State of fucking art. Tunnetaan myös nimellä somalitelkkari. No kyllä mä nyt näen mikä se on, mutta mihin sotaan sä luit me ollaan menossa? En sitä koskaan tiedä. Tästä voi olla vielä hyötyä. Laita vittu se pois ennen kuin tapahtuu vahinkoja. Pienistä epäilyksistä huolimatta Sepin tiedot piti paikkansa. Suunnitelma toimi hyvin. Ihan vitun hyvin. Pääsin Helsingissä yhden tytön. Arvaa mikä sen muijan nimi oli. No? Sini. C:llä. Mikä? Sini. Kirjoitettuna C:llä. Niinku Kini. Just. Se oli kyllä tosi mukava tyttö. Just mun tyyppi. Eli kulkee kahdella jalalla ja tekee lämpimän paskana. Ei. Mut ei me sitten vaihdettu numeroita. Eli vähän niinku jäi. Hei, nyt turpa kiinni. Ei hitto, tajanko jostain leffasta? Mua näyttelisi joku Mikko Leppilampi vai? Joo, ja mua on Joonas Saartama. Tai paremminkin Jasper Pääkkönen. Niin. Mut ei tällaisia leffoja tehdä Suomessa. Hei, arvaa kuka näyttelisi Liljeruusia. Are, nyt oikeesti turpa kiinni. Okei, selvä homma. Nyt vaan otetaan tavara vaihtaa omistajaa. Selvä. Nyt mennään. Kädet ikkunaan! Laita nyt vittu kädet ikkunaan vasten! Ei se ymmärrä suomea! Se on venäläinen! Poja Ansantel! Mikä vittu on tuolilla se englanniks? No vitustako minä tiedän? Poja Ansantel taas! Lukiver! Mitä?
Se vitun nilkki kusetti meitä. Mitä vittua? Mitä vittua? Mitä me nyt tehdään? Ja mitä me tehdään tolle? Mitä vittua? Tää loukes vahingossa! Puristi vahingossa liian pasinta! Sun kanssa tässä pitäis hommia tehdä, hä? Vitu turvallinen kaveri! Se ei oo mikään vitu lelu! Kenet ajattelit nyt kysyä niistä rahoista? Lare oli muuttunut. Olin jo aikaisemmin pannut merkille, että ennen huoleton, mutta luotettava ja skarppi kaveri oli muuttunut jotenkin hätäisemmäksi. Virheiden määrä oli alkanut lisääntyä merkittävästi ja se oli synnyttämässä meikäläiselle isomman luokan vatsahaavaa. Niinpä. Tää homma on mennyt ihan päin vittua. Meillä ei niitä rahoja ja päästettiin sen vitun sepikin menemään. Älä nyt hermoile, kyllä me jotain keksitään. Älä hermoile! Mitä vittu? Hyi saatana. Hei, hae kontista lapio ja pensaa. Tää jatkaa on hävitettävä ennen kuin kaivetaan se sepi ulos kolosta. Sepi oli loinen, joka asui venäläisen tyttöystävänsä Nadjan luona. Se oli ensimmäinen paikka, mistä sitä kannatti etsiä. Moi! Nyt ihan hiljaa, eli haluu uutta merkitystä kurkkupanolle. Nadja! Nadja! Kuka siellä on? Mä olin ilmeisen hyväuskosta kaveria tuli muodistaa ilmeisen isoisuutta valehtelijaa. Missä vitussa ne rahat on? Mä kerroin jo! Älä saatana kuse mun päälle ja väitä täällä sataa. Missä vitussa ne rahat on? Mä kerroin jo mitä mä tiedän, mä vannon! Jo vitu! No? Aika karun näköinen. Leffoissakin niillä aina säkit päässä ja... Tää on musta ihan ok. No? Onks nyt parempi? Kai se on vittu ihan se ja sama. Se on muuten semmonen homma, että meitä vituttaa mennä aina ysitien varteen. Mut se on ainoa tapa saada varmistettua, että sullaiset kusipäät puhuu totta. Omapa on valitsi. Ysitien varrella sijaitsee yksi maatila. Sitä pitää suht harmittoman oloinen mies, Toivo Kastari. Se on ihan tavallinen pienviljelijä sikafarmari, joka nyt sattuu harrastusmielessä kiduttaa ihmisiä. Kastarilla on keinot saada mies kuin mies puhumaan. Pelottavana piirteinä miehessä on se, että se tuntuu nauttivan työstään vähän liiankin kanssa. Näitä palveluksia saa kuka vaan pientä korvasta vastaan, ja nyt niille oli kovasti käyttöä. Terve pojat. No mitä mielessä? Meillä oli kyydissä yksi pikkulintu, joka pitäisi saada laulamaan. Siinä on pannussa kahvia, ottakaa siitä. Mikä? Keksejä on siellä kaapissa. Niin ja siinä laatikossa on lihapiirakoita, ottakaa siitä, jos on eläke. Niin ne on ihan itse tehtyjä. No niin. Tämä oli ainoa tapa saada Sepi puhumaan totta. Ja lopulta sitten varmistukin, että Sepi oli puhunut totta.
Se oli oikeasti luullut, että rahat oli siinä kuriin saamassa kassissa. Laura peikoi kassi vielä kertaalleen ja löysi tallelokeron avaimen. Ja taas oltiin oikealla suunnalla. Sepi mietittiin kastarille. Olisi ollut liian riskialtista päästä se vapaalle omin päin. Todellista. Tää on tyhjä. En tässä ole mitään järkeä. Pointti onkin ilmeisesti ollut se, että se venäläinen vie ne rahat tähän tallelokeroon. Jos se sais päästänyt ilmoja pihalle siitä venakosta, niin meillä saattais ehkä olla ne rahat. Ehkä. Pikkulinnut lauloi, että pikku porsaat tekee keikkaa omaan laskuun. Kai pikku porsaat ymmärtää, ettei semmonen peli vetele. Mitä sä tarkoitat? Älä jätkä esitä tyhmää! Sepi on kuulemma edelleen elävien kirjoissa. Me sovitaan nyt näin, että te tuotte Sepin Liljeroosille elävänä, ja tää koko homma voidaan vielä unohtaa. Sepille tulikin yllättävää käyttöä. Eiköhän tuo onnistu? Älä jätkä vittuile! Te tuotte Sepin tänne heti kulkematta lähtöruudun kautta, onko vittu selvä? Okei. Tässä se kuitenkin menee vielä hetki. Sanotaan, että noin tunti. Tunti? Ei minuuttiakaan yli. Se oli näätä. Liljeroos tietää. Se haluaa Sepin elävänä takaisin. Ei vittu. Kastari! Nyt on kiire! Ja kusessa ollaan. Nyt ei ottanut muu kuin pikainen visitti pajalle, jotta työkalut saatais katoamaan. Sen jälkeen kamat kantoon ja lento jonnekin mahdollisimman kauas. Onneksi Lare ei stressannut. Ei se ikinä stressaa. Sen tyhmät jutut sai sentään hetkeksi mun ajatukset jonnekin muualle, kuin siihen, mikä meitä odottais, jos se jätäis kiinni. Sit se istui mun syliin ihan varoittamatta. Ja mä olin, että mitä vittua? Se muija laittaa mun kädet sen lanteille ja sanoo, lauli, lilää. Mä olin silleen, että mitä vittua? Mut sitten Ode sanoo, että se nainen, se halusi, että mä rauhoitun. Se sanoo, Lauri, relax, mut se ei vaan osannu R-ää ja X-ää. Lauri, lilaa! Mieti miltä sun nimi kuulostaisi. Alelale! Ja tuo on se ääni, kun paska asuu tuulettimään. Thank you.
Mihin pojat luuli olevansa menossa? Vittu edelleen paraa. Mitäs mä nyt teidän kanssa nyt oikein teen? Me tehdään nyt näin, että te jäätte kattoo näiden apinoiden perään, kun mä käyn kysymässä lisäohjeet. Hetki lyhkosti mun ruskat pannu pihaun täältä! Mennä kuset ja pastat sekaisin. Se muutenkaan ole mun hommani. Höpö höpö! Kuvittelet vaan. Mitä? Ule, tehdään sillä tavalla, että sä mietit vähän aikaa tätä asiaa. Palataan siihen hetken kuluttua, kun sä osaat puhua niin kuin aikuiset ihmiset. No mitä? Mitäs me tehdään Alelle ja Laurille? Tuodaanko ne tänne vai mitä tehdään? No vittu tavanne! No, me voidaan puhua. Unohtaa paskan jauhaminen. Vittuako siinä vielä seisot? Töihin siitä! Vitu apri. Niin. No? Täällä oikein tapaa. Oli puhdasta onnea, että me ei päädytty Ceausescu Beachin pohjalle katselemaan maailmaa kalojen kanssa. Vaati äärimmäisten tapahtumien sarjan tajuta, että mä olin kusettanut itteni koko elämän. Asioiden suuntaan voi vaikuttaa vain itse. Selitykset ajasta ja olosuhteista on vain tekosyitä. Lopulta meidän aiheuttama sopan takia Liliruus joutui ongelmiin venäläisten kanssa. Sitä vaan ei vielä tiedetty, että ne ongelmat seurasi myös meitä. Enää oli kyse siitä, mitä musta oli jäljellä. If I can.